taas ja tervetuloa Italo-Crime kesän pariin taas vuoden tauon jälkeen. Ja viime näkemästähän on sitten ihan hyvä tovikin tässä sitten kulunut ja vähän uusia kujeita keksitty tämän konseptin ympärille sitten viime näkemän. Ja tänään puhutaan Enzo G. Castellarin ohjaamasta vuoden 1976 elokuvasta The Big Racket, Il Grande Racket, joka kuuluu omiin suosikki Italo-Crimeihini. Mutta sitä ennen mä kuitenkin esittelen tässä päivän vieraan, eli elokuvaprojektorikanavan Timon. Tervetuloa, Timo. Kiitoksia vaan kovasti ja terve vaan kaikille Santerin katsojille. Jes, Timolla on tosiaan tosi hyvä tällainen leffa-aiheinen kanava kyllä, mitä itse kovasti fanitan, eli sinne kannattaa suunnata ja pistää kanava tilaukseen. Tuossa sitten linkit löytyy sitten kuvauskentästä sitten kanssa. Mutta ennen kuin mennään illan elokuvaan, mä tiedän, että Timo on mun lisäksi kans tämmönen kova Italo-Crime-fani, ja Italo-Crime on ehkä vähän semmoinen lajityyppi, että mä tiedän, että sillä on kyllä intohimoiset harrastajansa, mutta mä oon jotenkin itse kokenut, että tää harrastajakunta ei ehkä itsestään pidä niin hirveän kovaa meteliä, niin mua ehkä just sitä vasten kiinnostaisi tässä ihan keskustelu alkuun vähän kysyä sulta, että mikä sai sut innostumaan Italo-Crimestä lajityyppinä? Joo, ihan ensimmäisenä musiikki. Eli Italo-Crimeissähän on aivan järjettömän hienot nämä soundtrackit, ja niihin törmäsi siellä, täällä ja tuolla, ja ilmiö rupesi itsessään kiinnostamaan sillä tavalla, että mistä elokuvista tällaiset musiikit on peräisin. Ja sitten pikkuhiljaa lähti perehtymään siihen, että mikä tämä ilmiö on, ja niin kuin ymmärsi, että täällähän on aika raudan kovaa settiä olemassaan. Ja just se sellainen niin kuin äärettömän kyyninen, nihilistinen maailmankuva, mikä niistä välittyy, niin jollain tasolla se on varmaan tämä suomalainen sielu ja sielun maisema, jota niin kuin puhuttelee aivan erityisesti. Ja pikkuhiljaa sitten alkoi ymmärtämään, että se koko Italian 70-luku, ei paitsi ollen Italian elokuvatuotannon kannalta tavallaan tällainen kultakausi, mutta myös yhteiskunnallisesti aivan äärettömän ongelmallinen. Ja se tapa, miten Italo-Crime-elokuvat välittää sitä italialaista yhteiskuntaa ja sen kaikkia sosiaalisia ongelmia ja sitä problematiikkaa. Ja ne kaikki rupesi nivoutumaan yhteen ja se rupesi koko ajan vaan kiinnostamaan enemmän ja enemmän. Et siitä se oikeastaan sitten lähti. Ja nyt on pyrkinyt keräämään kaikki Blu-rayt kautta 4K-elokuvat, mitä on Italo-Crimen saralta tullut tai tulossa. Tuostahan löytyy mahtava video kyllä Videospace-kanavalta, kun Videospace Ville kävi siellä sun leffaluolahta ja esitteli tätä Italo-Crimen kokoelmaa. Joo, siis mielenkiintoista juttua ja siis aika vähän samantyyppisesti mulla kyllä lähti. Että se ehkä mulla lähti aiemmin vähän niin kuin näiden, miten se voisi sanoa, vähän tämmöisiä sisargenrejä Italo-Crimelle, mitä voisi ehkä spagettivesternit ja giallot olla jossain määrin. Niin kuin, että siellä on joitain yhtäläisyyksiä, niin niiden kautta mä itse löysin sitten tämän genren, mutta se piti vielä lisätä. Joo, toi on mielenkiintoinen ilmi, koska mulla taas just kävi niin kuin toisinpäin, että Italo-Crime taas johdatteli mut giallon jäljille, että niin kuin, nämä genret sillä tavalla nivoutuu toinen toisiinsa. Ehdottomasti joo, ja ainoa mikä tuohon oli vielä lisäyksenä tuohon, mitä sä sanoit, niin mä oon huomannut myös se, että se mikä on Italo-Crimessa tosi kiehtovaa on se, että kuinka loppujen lopuksi laajalla skaalalla sitä tavallaan tapaa reflektoida näitä Italian sen ajan ongelmia esiintyy näissä teoksissa. Ja Italo-Crime on oikeastaan genrenä hyvin, oikeastaan laidasta laitaan on niitä teoksia, mitkä voisi ainakin laajalla haarukalla sen sisään sitten laskea. Useinhan Italo-Crimeissä on vähän tällainen, tai ehkä semmoinen yleinen käsitys on jostain tällaisesta vigilante-tyylisestä oman käden oikeus-elokuvasta, ja meillähän on tämän illan elokuva nimenomaan, niin edusta näitä äärilaitoja siitä, mitä tämä genre pystyy, vaan oikeastaan melkein semmoista malliesimerkkiä sellaisesta ehkä mielikuvasta, millainen Italo-Crime genrenä on. Mutta se ei tee elokuvasta yhtään sen
heikompaa. Mä vielä ennen kuin mennään ihan pikku tällainen aasinsilta, ennen kuin mennään tähän itse elokuvaan, niin kun mä sua kysyin, että olisiko sulla kiinnostusta lähteä tähän tällaiseen Italo-Krime-kesäjaksoon vieraaksi, niin mä heitin vähän niin kuin pöydälle tälleen nyt 3 vaihtoehtoa vähän keskustelun aloitukseksi. Oli The Big Racket ja sitten oli Castellarin toinen ohjaus The Heroin Busters ja sitten kolmantena oli Lucio Fulcin Contraband. Ja sä vastasit, että Castellarit on sulle tosi lähellä sydäntä ja sitten kun mä paljastin, että tämä Big Racket on mulle tärkeä leffa gendessä, niin mä vielä haluaisin sen kysyä, että minkä takia sä koet, että Castellarit on sulle lähellä sydäntä? Siinä on ihan mielenkiintoinen tämä, siis tavallaan se katseluhistoria, miten Castellaria on katsellut. Eli niin kuin Castellarihan itselle kävi ensin tutuksi näistä, ei suinkaan Polizioteschi-elokuvista, vaan näistä hänen postapo-elokuvistaan. Ja sitten pikkuhiljaa, kun näitä Castellarin elokuvia on tullut katseltua, niin ne on kaikki päätynyt hyllyyn. Ja Castellari on aivan äärettömän taitava kaveri kuvaamaan actionia. Eli nämä on niin kuin todella viihdyttäviä nämä elokuvat. Samalla tavalla kuin jos me oltaisiin puhuttu Contrabandista, me oltaisiin varmaan puhuttu Fulcista ja hänen tavastaan kuvata sitten tätä tällaista vähän goreisempaa meininkiä. Mutta Castellari on niin kuin Italo-Krimeäkin ajatellen niin aivan äärettömän ristiriitainen hahmo. Siis siinä suhteessa, että hän oli oikeistolainen ja hänen elokuvansa tuomittiin taas sitten vasemmistolaisen tämmöisen lehdistön puolesta tämmöisiksi niin kuin äärettömän fasistisiksi elokuviksi. Mitä niissä onkin hyvin paljon niin kuin tässä Great Racketissa, jos muistetaan, niin palataan vielä tähän aiheeseen, mutta että samaan aikaan ne on myös hirveän monipolvisia ja niissä on sellaista todella mielenkiintoista monitulkintaisuutta, mikä mua itseäni puhuttelee tosi paljon. Puhumattakaan siitä, että tämä The Great Racket tai Big Racket itse asiassa menee Grande Racketti ja Big Racketti sekaisin. Niin onhan tämä niin kuin, tämä on Castellarin magnum opus tietyssä merkityksessä. Moni puhuu Keomasta, mutta sitten taas tämä on ihan elokuva omassa luokassa. Mä oon kanssa samaa mieltä ja tämä on ollut oikeastaan tämä on yksi ensimmäisiä Italo-Krime-elokuvia, tosiaan kuten sanoin lähetyksen alussa, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja tästä on, en mä tiedä, olisikohan tästä joku 6-7 vuotta vasta, kun ensimmäisen kerran perehdyin tähän genreen ja tähän aihepiiriin. Ja tosiaan Big Racketin lisäksi Castellari Street Law oli toinen tämmöinen, jotka innosti tähän genreen. Ja näistäkin kyllä mä rankkaan Big Racketin vielä korkeammalle, että tässä on jotenkin semmoinen, en tiedä, hyvin sellainen dynaaminen ja jotenkin tunteisiin vetoava meininki. Ja ehkä tämä tällainen tietynlainen oikeistolainen, ehkä Dirty Harrystä hieman lainattu tällainen verenhimoisuus, mikä tämä nostaa katsojassa esiin, ainakin omalla kohdalla, niin koin sen tosi puhuttelevaksi. Sitten se on jotenkin jäänyt mullakin tätä, kun sarjaa tässä tehnyt, niin se on ollut koko ajan takaraikos ensimmäisistä videoista lähtien, että Big Racket pitää jossain kohtaa tulla, mutta se on nyt sitten jaksossa numero 21. Voitaisiin ehkä vähän, että katsojat, ketkä ei ole nähnyt elokuvaa, niin saisi vähän semmoista pientä vielä tarttumapintaa tähän, mistä puhutaan, niin käydä läpi pikkasen Big Racketin juonta. Tämähän on suhteellisen sellainen niin kuin ehkä jopa verkkaisesti etenevä jossain määrin juonen osalta tämä Big Racketin tarina. Eli tässä on tämmöinen rikollisliiga, jotka tekee tämmöistä kiristystä yrityksille, tällaista mafiatyylistä. Että keräävät suojelurahaa. Aivan, keräävät suojelurahaa ja sitten jos ei sitä makseta, niin sittenhän polttavat paikan maan tasalle ja sitten tässä käy ilmi, että elokuvan edetessä, että tämä on aika semmoinen laaja verkosto, mikä menee läpi maan. Mistä päästään itse asiassa siihen, että tässäkin Castellari oli ajankohtainen. Tämä oli tämän elokuvan tekoaikaan, tämä nimenomaan tämmöinen racketeering, niin oli Italiassa semmoinen nouseva ongelma, ja kauppiat nousi tavallaan niin kuin osin jopa vastustamaan sitä.
Joo, ja tässä kun katselin Extra, niin pääosaista Fabio Testi sanoi, että tehtiin todella hieno elokuva tästä ongelmista, kuten paljon muitakin, mutta mitään ongelmia valitettavasti nämä elokuvat eivät ratkaisseet. Todiste siitä, että taiteella ei voi muuttaa maailmaa. Kyllä. Mutta Big Rackettia voisi nyt, jos tälle ihan niin tosiaan vielä tuohon, että on tämä tämmöinen kiristys racketeering meininki tässä menossa, ja sitten se vaatii paljon sivullisia uhreja tässä, kun seurataan, ja poliisi koettaa, Fabio Testin näyttelemä päähenkilö koettaa sitä asiaa sitten tässä vähän niin kuin edistää, että tämä loppuisi, mutta jatkuvasti törmää jonkinlaisiin, että oikeuslaitos päästää joko rikolliset vapaaksi tai jotain muuta tällaista kärhämää tulee, korruptiota tulee vastaan ja niin ja niin ja ne edelleen. Ja tämä ei ole sinänsä spoileri, vaikka tämä tapahtuu ehkä vähän elokuvan loppupuolella, mutta tässä sitten kasataan tämmöistä vigilante-joukkoa näistä. Joo, ja mielenkiintoistahan tässä on, että elokuvan alkupuolihan on tämmöinen niin kuin klassinen lone cop, yksinäinen poliisi vastaan järjestelmä ja rikolliset. Ja sitten niin kuin sanoit, että ruvetaan kasaamaan sitä ryhmärämää, likasta tusinaa, niin siinä vaiheessa taas lähdetään siihen vigilante-vaiheeseen. Eli tässä on niin kuin 2 eri kerronnan perinnettä yhdistyy aika hienolla tavalla. Periaatteessa kyllä joo. Toi on ihan itse asiassa aika hyvin sanottu. Mä en ollut ennen tullut ajatelleeksikaan. Mutta tosiaan Big Rackettia, niin, eli Vigilante-missio on tämä sitten elokuva huipentuu, mutta Big Rackettia voisi lähestyä monelta kantilta ja toivon mukaan tässä päästään erilaisiin tapoihin käsitellä sitä, mutta mikä tässä Big Racketissa suhun erityisesti vetoaa? Kyllä mä sanoisin, että se on se semmoinen, paitsi niin kuin mainitsit, se tiivis kerronta, siis nimenomaan narratiivin tasolla. Eihän se ole mikään semmoinen, että se olisi editoitu mitenkään hirveän silpuksi. Mutta myös se, että tässä elokuvassa Castellari vähän niin kuin sanoo heipat kaikelle semmoiselle niin kuin urbaanille realismille ja siirtyy jonnekin sinne semmoiseen niin kuin mielipuoliseen miesfantasiaan. Eli tämä on niin kuin semmoinen hyvin, miten mä muotoilisin, semmoisia niin kuin karikatyyrimäisiä yksulotteisia hahmoja ja tiukkaa toimintaa ja se ääniraita Guido ja Maurizio de Angelikselta aivan niin kuin siis se lähentelee psykedeliaa ja niin kuin siis se on aivan älytön se niin kuin se drive, millä tämä elokuva puskee eteenpäin ja se puhuttelee kyllä ihan erityisesti. Joo, mä oon tosta samaa mieltä ja ehkä tämä jotenkin niin kuin sanoit, sä sanoit se hyvin, mä en ollut ennen ehkä itse edes sanallista omassa päässä, mutta tosiaan kun tämä alkupuoli vähän tälleen verkkaisesti tälleen systeemin sisällä koitetaan asiaa selvittää, niin tämä kuitenkin, vaikka tässä nyt hahmot ei ole kovin moniulotteisia, mutta tämä kuitenkin ehkä juurruttaa tämän elokuvan kuitenkin tarpeeksi hyvin ehkä tähän tosimaailmaan tällaista, että koitetaan vähän tälleen järjestelmän puitteissa ratkaista ongelmaa, mutta sitten kun tämä niinku siitä, tämä lähtee mun mielestä niinku tosi sujuvasti kuitenkin siihen sellaiseen niinku 70-lukulaiseen miesväkivalta. Joo, se tekee se vähän niin kuin asteittaisesti se. Joo. Ja tässähän on selkeästi niin kuin, näitä tällaisia esikuviahan pystyy näkemään, että on justiinsa ehkä näitä italialaisia tästä alkupuolelta tämä tällainen niin kuin yhteiskunnallinen realismi ja mitä siihen, ehkä mä en ole itse asiassa, mä en tiedä onko mä oon ehkä nähnyt 1 tai 2 Elio Petrin elokuvaa, mutta siis ehkä sitä tällaista koulukuntaa, niin kuin tällaiseen tunnutaan viittaavan tässä elokuvan alussa, vaikka varsinaisesti ehkä sellaisesta ei ole kyse, mutta sitten tämä Vigilante Kosto-elokuva, niin kyllähän tässä nyt selkeästi mun mielestä, tässä vähän niin kuin yhdistyy Dirty Harry ja Death Wish siinä mielessä, että on kyttä, joka haluaa kostaa ja sitten on näitä ikään kuin tavallisia kansanmiehiä, joita on loukattu ja tavallaan ihan kuin Dirty Harry ja monta Paul Kerseltä lopuksi yhdistyisi niin kuin yhdeksi jengiksi ja tällä tapaa. Ja siis kun mä mainitsin tuossa aiemmin, niin se missä mun mielestä Big Racket onnistuu tosi hyvin, että Dirty Harryn tapaan oli tavallaan, siis se on ihan merkityksetöntä, että miten
katsoja ehkä tästä niin kuin poliittisesti ajattelee tästä elokuvasta. Mun mielestä se ei millään tapaa enää ainakaan tänä päivänä kauhean keskeistä, vaan mun mielestä, joo, sano vaan. Kyllä siinä mielessä on keskeistä, että mun mielestä niin kuin Castellari, vai onko sitten Dino Majuri ja kuka se toinen oli, se käsikirjoittaja ja Rita jotain, niin nostaa esiin myös niitä niin kuin yhteiskunnallisia ongelmia siinäkin mielessä, että Roomaan tulee hirveästi maahanmuuttajia. Eli niin kuin tavallaan se on sitä rupusakkia, joka tulee Italian sieltä periferioista ja Ranskasta ja muualta. Ja se on hirveän niin kuin, tavallaan maahanmuuttokriittinen tässä suhteessa. Et siinä kohtaa se resonoi myös tätä meidän nykyaikaa mun mielestä aika hienosti. Siinä on tätä kyllä, mutta ehkä se just mitä itse tuossa ajoin se, että niin kuin Dirty Harryn tapaan tämä elokuva on siitä niin kuin tosi onnistunut se, että mä ainakin itse, tässä niin kuin, tämä saa niin hyvin näiden tämän ryhmärämän puolelle niin kuin tähän loppumähinään, että mä en niin kuin mieti siinä sitä, että miten tämä nyt olisi poliittisesti oikein, vaan tämä on niin hyvin tehtyä leffaa, että se on aivan sama. Sä haluat vaan, että noi menee ja tappaa noi kaikki. Joo, siis se on ne henkilöhahmot, ne rosvot, roistot, ne on perustettu siis niin niljakkaiksi kerta kaikkiaan, että sitä niin kuin haluaisi oikeasti kuristaa. Ja se, oikeastaan elokuvan 2 ensimmäistä näytöstähän on vaan sitä sellaista katsojan kiduttamista sillä, miten inhottavia ne on, mitä kaikkia ne tekee. Ja samalla perustetaan nämä eri henkilöhahmot, että miksi he ovat niin katkeria kuin ovat. Joo, ja tästä mun mielestä vielä, kun noista esikuvista, niin yksi esimerkki näistä pahiksista tuli mieleen se, että mun mielestä tässä vähän näkee kaikuja ehkä Wes Cravenin Last House on the Leftistä. Ihan siitä, mun mielestä se ehkä olennaisin juttu oli se, että siinä rikollisjengissäkin, mitä siinä kuvataan eniten, niin siinä on yksi naishahmo, joka tuntuu kovasti nauttivan siitä väkivallasta, seksuaalisesta väkivallasta, mitä nämä hänen porukan miehet tekee niin kuin näille naishahmoille. Että... Joo, ja nyt mä en muista näyttelijättären nimeä, mutta hitto se vetää hienon roolin, kun se siellä, kuka se oli se tark-ampuja kautta se kilpa-ampuja siinä, joka sitten joutuu vähän niin kuin välikäteen puututtuaan tähän rakketin toimintaan välillisesti, niin siinä kun sen vaimoa raiskataan ja tämä pitää sitä miestä puukolla siinä sohvan reunalla, niin se sen ilme ja sen silmien palo on jotakin semmoista niinku aivan niinku Oscar-tason roolityöskentelyä. Joo, ja se on ehkä nimenomaan sellaista, että siinä niinku tuntuu jotenkin se, että se empatian puute varsinkin tällaiselta naishahmolta tällaisessa kohtaa, niin se tuntuu niinku joltain ihan itse pahuudelta se koko ajan. Se ei niinku tunnu mitenkään menevän sellaiseen niinku jotenkään, miten niinku hyvistä ihmisistä ajattelee niiden olevan. Kyllä. Ja sehän on yksi äijistä ja ottaa jopa potkun jalkoväliinsä. Joka on hyvin harvinaista. Castellari jossain haastattelussa toikin esille tyytyväisyyttään siihen, että olikohan hän ensimmäinen, joka tällaisen kohtauksen on toteuttanut. Mahdollisesti. Sä nostit esiin mun mielestä hienosti tuon musiikkiraidan tässä, ja se mikä mullekin on näillä katseluilla jotenkin resonoinut, tämä Guido ja Maurizio Angeliksen säveltämä score siihen, ja mun mielestä on hauskaa. Tässäkin huomaa, kuten niitä on muutama näitä tämän ajan italokrime-leffoja, mitkä tuntuu mun mielestä selkeästi lainaavan ehkä tällaisessa psykedeellisessä rockissa tai tämän tyylisessä Iron Butterfly-yhtyeen In-A-Gadda-Da-Vidan sitä bassolinjaa. Se ei ole täysin sama kuin tuossa In-A-Gadda-Da-Vida, mutta se menee melkein kuten kyllä. Se on jo elokuvan alkukohtaus lähtee tällä. Oi vitsit soiko. Se, mikä piti In-A-Gadda-Da-Vidasta lopulta, niin siis tämähän toinen säveltäjä, tämä on nyt tosi deep cut, niin kuin voi mennä ehkä, jotka ei ole italokrimeja paljon katsellut, niin voi mennä vähän, mutta haluan mainita, että siis toinen säveltäjä samalta ajalta Stelvio Ciprianihan käytti tätä samaa bassolinjaa variaatiota tästä esimerkiksi elokuvassa Rabbit Dogs ja muutamassa muussa, että se on niinku, tämä biisi oli varmaan tosi kova hitti sitten siihen aikaan Italiassa, omia versioita. Ja alkukohtauksesta jos puhutaan, niin siis sehän on todella taidokkaasti rakennettu, just se, että miten ne henkilöhahmot siinä niin kuin tutustutetaan katsojille.
minkälaisissa neonvaloissa mä jo ensi alkuun luulin, että se on kuvattu jossain studiossa se kohtaus. Se näyttää jotenkin niin erilaiselta. Näyttää ja paikoin jopa postapokalyptiseltä tietyssä mielessä, että se näyttää ihan kuin Castellaarin postapo-elokuva olisi nyt tässä käynnissä. Mutta siinä on montaa sitä, kun he polttaa maan tasalle näitä liikkeitä. Kyllä, se on hienosti toteutettu. Tosiaan tästä, niin kuin, nyt kun mainitsit tuosta montaasista ja muusta ja aiemmin Castellaarista ollut puhetta, niin siis onhan tämä nimenomaan actioni jotenkin tosi dynaamista, tyylitajuista ja siis ehkä sellaista, ehkä lähin vasta, tai mitä se voisi sanoa, tämmöinen vertailukohta, mitä voisi kuvitella olla Castellaarille varmaan. Esikuvani niin olisi varmaan Sam Peckinpah. Joo, ja itse asiassa Castellaarihan on jossain haastattelussaan tuonutkin esille, että Sam Peckinpah on ollut hänelle ihan keskeinen vaikutin. Luulisin näin, koska just tällaiset vähän niin kuin montaasimaisia ja hidastuksia ja räjähdyksiä ja veripusseja ja kaikkea muuta tällaista. Juuri näin. Castellaarillahan on paitsi että tuonut esiin, että on niin kuin Peckinpah ollut semmoisena esikuvana. Se täytyy tässä vielä mainita, että hän on myös tuonut esille sen, että hän pitää näitä elokuviaan moderneina westerneina. Ja tässä suhteessa taas esimerkiksi sitä lopun mielipuolista tulitaistelua, niin voidaan myös rinnastaa paitsi Peckinpahiin, niin myös sitten esimerkiksi Corbucciin Django, missä siinäkin lahdataan valtavat määrät ihmisiä. Niin siinä on semmoista vähän määrättyä kaltaisuutta. On. Ja mun mielestä Castellaari sitten tietysti jossain määrin tämä loppukähy, mikä on niinku kyllä mun mielestä ihan törkeän kova ja niinku tosi tyydyttävä lopputaistelu tällaisessa tehdashallissa, niin se kyllä pikkasen muistuttaa esteettisesti myös Castellaarin omaa Street Lawn, just tätä lopputaistelua, joka on vähän vastaava. Se ei ole ehkä ihan Street Lawssa näin tämmöinen grandioottinen ja tämmöinen niin kuin pienimuotoinen sota. Mutta tehdashalliin sijoittuu yhtä kaikki. Kyllä, joo, että se on jotenkin heti tuttu siinä mielessä. Ehkä näyttelijöistä olisi kiva sen verran mainita tuosta, että tässä elokuvassa on pääosassa yksi mun suurista suosikeista Italo-sinemassa tuolta ajalta, eli Fabio Testi, joka on myös vähän tällainen näyttelijä, mistä ehkä vähän vähemmän puhutaan verrattuna vaikka johonkin Franco Neroon tai edes Maurizio Merliin tai mihinkään muuhun tällaiseen, että se joskus, tai sitten chatissa kuvailla häntä köyhän miehen Sean Conneriksi. Kyllä, ja se rupeaa aina hymyilyttämään, mutta toisaalta taas ei tarvitse kuin katsoa jotain Fulcin mainitun kontrabändin kansikuvaa, niin se assosiaatio on heti ilmeinen. On, ja siis kyllähän tämä ehkä Fabio Testillä varmasti ollut tässä. Mun mielestä on hyvä näyttelijä, mutta kyllähän se on varmasti aika selkeää, että tämä ulkonäkö on ollut aikanaan valtti tässä elokuvauran edistymisessä, mutta mun mielestä tosi kova roolisuoritus tässä, ja myös tässä nähdään sivuosissa ainakin toi Vincent Gardenia, joka oli ihan tuoreesti Death Wishistä, muistettiin tästä hahmosta, joka Charles Bronsonia, tämä poliisi, joka jahtasi siinä Charles Bronsonia, niin tämäkin kytkös tuntuu olevan jossain määrin ehkä ilmeinen sitten. Se on varmaan ollut hyvin tietoinen Castellaarilta tässä kästäyksessä. Ja tämä taisi olla amerikan-italialainen näyttelijä, joka puhuu tämän sujuvaa italiaa. Ja Napolista syntynyt muistaakseni. Castellaarista vielä se kanssa tuli vielä tuossa aiemmin. Sähän teit ihan tosi loistava huomion siitä, että tässä elokuvassahan nähdään tämä tämmöinen Castellaarin käytävä, vai mikä tämä on tämä tällainen? Sä huomasit tämän lokaatio. Joo, se oli joku hylätty tehdas, mitä käytettiin hyvin, hyvin monissa italialaisissa elokuvissa, niin postapo-elokuvissa kuin italokrime-elokuvissa. Että se on se yksi tietty käytävä, mikä toistuu ja minkä niin kuin oppii tunnistamaan. Ja niin kuin mä kuvasin sitä, niin se on alkanut käydä niin tutuksi, että se on vähän niin kuin joku Broadway, niin kuin tämmöisissä Ferraran, mitä näitä nyt onkaan elokuvia, mitkä sijoittuu New Yorkiin, niin se vaan tunnistaa välittömästi. Taas ollaan tuolla. Joo, tai jopa melkein tämmöinen Wilhelm Scream-tyyppinen bongaus. Kyllä. Mutta eikö sä ole sanonut, että tämä olisi ollut ainakin näissä Bronx Warriorsia? Joo, ainakin Bronx Warriorsissa,
Kyllä. Okei, niin justiinsa. Joo, munkin mielestä se näytti heti tutulta, mutta mä en ihan pystynyt noin tarkkaa assosiaatiota siitä heti tekemään. Joo, se on noissa, varsinkin näissä Italo-krimielokuvissa, niin on tullut toistuvasti vastaan. Siinä on käyty tulitaisteluja ja siellä on käyty taka-ajoja ja mitä kaikkea. Se on semmoinen hyvin käytetty kuvauskohde ollut Italiassa. Italialaista luonnetta voi yhden kerran. Miten mä olin unohtaa? Onhan tässä elokuvassa, siis jos ajatellaan, että on elokuvaohjaaja, joka kuvaa tämmöisen elokuvan, niin tässä elokuvassa näyttelee myös Renzo Palmer, tämmöistä kauppiasta, jolla on tytär Stefania, jota taas näyttelee Castellaarin oma tytär, jonka nimi on Stefania. Ja kuinka sollakaan tämä Stefania raiskataan tässä elokuvassa, ja se on niin kuin aika kuumottava ajatus, että isä on laittanut 13-vuotiaan tyttären tämmöisen kohtauksen. Että se niin kuin saa kyllä pyörittelevän päätä. Mutta samaan aikaan tämän sanottua, niin herran pieksut, miten nopeasti se kohtaus on kuvattu. Siis jos ajatellaan, että niin kuin se rakentuu semmoisista lähikuvista, siis kasvoihin, ihan niin kuin extreme close-upeista ja sitten long shoteista. Ja niin kuin siitä rakentuu se mieleyhtymä, että niin kuin siellä tapahtuu jotakin kamalaa. Se on todella voimakas se kontrasti. Ja puhumattakaan, miten se kohtaus päättyy. Eli siinä on subjektiivinen kamera tämän raiskattavan tyttären silmistä, kun raiskaaja on hänen päällään. Raiskaaja siirtyy syrjään ja sitten sellainen niin kuin postmortem katse, kuolleen tyttären katse, kun hänen isänsä taas siirtyy siihen etualalle. Semmoinen siirtymä, aikadilataatio. Semmoinen, ai saakeli soiko, siis niin järkyttävä hienosti rakennettu kohtaus, että niin kuin kaikessa kaameudessa ja kammottavuudessaankin sitä ei voi kuin arvostaa. Ja tämä olkoon nyt tämmöisenä loppuun tämmöisenä esimerkkinä Castellaarin mestarillisuudesta. Kyllä, ehdottomasti. Tämä on kyllä näitä justiinsa ikävimpiä katsoa, mutta siis tehokkaasti ohjattu kohtaus kyllä. Kyllä. Ehdottomasti. Tässä ennen kuin laitetaan videota pakettiin, niin onko sulla sellaisia pointseja tullut tässä mieleen, mitä me ei oltaisi tänään vielä käsitelty? No tavallaan joo. Itse asiassa mulla tuli mieleen tuossa, minkä takia mä Castellaarista halusin keskustella osin myös. Mä vähän säästelin tätä tähän loppuun. On se, että jos ajatellaan Castellaarin näitä Italo-krimi-elokuvia, ne on valtaosin, no mulla on tässä, mä näytän nopeasti. Eli on tämä Cold Eyes of Fear, josta voidaan keskustella, että onko tämä krimeä vai onko tämä gialloa vai, mutta on kuitenkin Home Invasion-elokuva ja sellaisena mun mielestä linkittyy ehkä enemmän just nimenomaan tähän esimerkiksi Baavan elokuva Rabbit Dogs. Sitten on tietenkin High Crime, tämä on Studiokanalin julkaisu. Tämähän oli ihan niin kuin keskeinen tämmöinen vaikutin koko ilmiön muotoutumiseen. Tätä edeltävä Execution Squad niin oli sellainen elokuva, joka räjäytti potin. Ja tämä sitten heitti niin sanotusti bensaa liekkeihin. Tässä mulla on tuosta vielä toi Filmartin julkaisu. Tuossa, minkä äsken näytin, toi Studiokanalin versio, niin se on vähän lyhyempi kuin tämä. Mutta tästähän on tulossa nyt 4K ja me kaikki odotellaan sitä innokkaasti. Sitten mainittiin Street Law. Mulla on siitä 2 julkaisua. Onko tämä Code Redin tämä toinen ja toinen on tämä 88 Filmsin uusi versio. Sen verran mun piti näistä sanoa, että vaikka mä pidän The Big Rackettia Castellaarin ehkä parhaana elokuvana, niin Street Law on elokuva, joka mulla on kuitenkin kaikkein lähinnä sydäntä. Että se on, jakaa vähän mielipidettä. Sitten tietenkin oli nämä 2, mistä puhuttiin tänään tuossa. Ja sitten viimeisenä tuli vielä Day of the Cobra. Nyt sitten kaikki nämä Castellaarin elokuvat, Italo-krimi-elokuvat, ilmentäessään näitä Italian sosiaalisia ongelmia, rikollisuutta, sen lisääntymistä ja sen tällaista, niin
mun mielestä Big Racketissa tulee kaikkein parhaalla tavalla näkyväksi kuitenkin se sellainen siinä niin kuin omassa hulluudessaan ja semmoisessa fantastisuudessaan se semmoinen jännä lopun aikojen tunnelma. Kun mä kuvasin siinä alussa, että tuli ihan mieleen postapo-elokuva siinä kaikista, kun ne ajelee prätkillä ja niillä on maskit ja naamarit ja kuvauslokaatiot on kaikki just nimenomaan tämmöisiä känäsiä, paitsi tietenkin siellä Rooman keskustassa ne liikkeet, mitä nämä räkketiirit häiriköi, mutta valtaosa kohtauksia on semmoisia käppäisiä, jotain hylättyjä tehdasrakennuksia ja sen tällaisia. Niin äärettömän mielenkiintoista on mun mielestä se, että sitten kun tullaan 80-luvulla, okei, Day of the Cobra on joka sarja, mutta puhutaan niistä postapo-elokuvista. 1990 The Bronx Warriors, niin sehän on postapo-elokuva, mutta siinä ei ole tapahtunut mitään ydinsotaa, vaan se on tavallaan niin kuin ilmentää sellaista yhteiskuntaa, johon tällainen kehityskulku johtaa. Ja siinä mielessä ja tässä merkityksessä on mun mielestä niin kuin todella herkullinen ajatus, ihan kuin tämä Big Racket on melkein niin kuin tämmöinen prequeli näille postapo-elokuville. Ne ilmentää sitä yhteiskuntaa, mihin suuntaan se on menossa. Ja siellä on... Hyvä. Niin, kyllä se voisi nähdä tietynlaista ehkä jatkumoa ja siis se Castellaarin mielenmaisema. Ja kyllä tässä on selkeitä yhtäläisyyksiä tästä siihen. Kyllä, juuri näin. Että se on niinku semmoinen, pitäisi melkein katsella nekin uudestaan pitkästä aikaa. Ne on kyllä loistavia, tykkään itsekin kovasti. Mä ehkä silti just tässä voisin kyllä sen sanoa, että tässä on niinku paljon erilaisia suuntia, mistä Big Rackettia pystyy katsomaan, mutta niinku tosiaan kun on perustanut muutaman kerran tämän videon aikana sitä, että tämä oli mulle semmoinen tutustumiselokuva Italo-Crimeen, niin mä ehkä just tämän oman kokemuksen pohjalta pystyy helposti myös sen sanoa, että jos vaikka tätäkin videota joku katsoo silleen, että on vähän niin kuin kiinnostusta genreen, mutta ei välttämättä ole kauheasti asiantuntemusta, niin mä sanoisin tälleen oman kokemuksen pohjalta, että Big Racket on oikeasti aika mainio tämmöinen alkusysäys tähän koko hommaan. Kyllä. Ja Arrovilla on toistuvasti alennuksia. Tästä on varmaan karvalakkiversiokin, juuri tuommoinen, niin ei varmaan ihan hirveitä kustanna, jos pistää jostain Arrovin alesta tulemaan, niin se on ihan hyvä tapa perehtyä. Tässä julkaisussa on siis tosiaan tuo Castellari Heroin Busters sitten toisena, missä sitten Fabio-testi myös pääosassa tuli tätä seuraavana vuotena. Onko oikeastaan tähän loppuun vielä mitään lisättävää sulla? No eipä oikeastaan. Paljonhan tästä voisi vielä keskustella, mutta sitä keskustelua voidaan sitten jatkaa vaikka joskus kaljatuopposten ääressä. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan sitten se. Kiitän tässä kohtaa Timoa katsojille. Menkää tilaamaan ehdottomasti elokuvaprojektori-kanava ja niin katsotaan, jos tänä kesänä Italo-Crime kesä jatkuu muodossa jos toisessa. Mä en ole hirveän isoja suunnitelmia tehnyt, mutta mennään ihan omalla painollaan. Mutta tällaisena episodina mä kiitän Timoa ja tää oli mun mielestä hauska juttu. Joo, kiitos. Mukavaa oli. Elikkä hyvää kesän jatkoa ja se on vaan ciao. Morjes.